Moi, mä oon Kati Kivistö, toimin koulutusjohtajana Pirha Akatemiassa Pirkanmaan hyvinvointialueella. Pirha Akatemian ydintehtävä rakentuu johdon ja esihenkilöiden osaamisen kehittämisen konseptista, jossa on 5 osiota. Osio 2 on nimeltään Digiakatemia ja meidän verkkokoulutustuotanto sekä erilaiset muut digioppimisen keinot muodostaa tämän osion sisällön. Pirha Akatemialle asetetut strategiset ja operatiiviset tavoitteet liittyy johtamisen ja esihenkilötyön kehittämiseen sekä sitä tukevien osaamisen kehittämistoimien toteuttamiseen. Digiakatemiamme ja meidän verkkokoulutusten osalta teemoiksi valikoitui sellaisia Pirhan toimintaan ja esihenkilötyöhön liittyviä teemoja, joiden katsottiin olevan olennaisia jokaisen pirhalaisen esihenkilön näkökulmasta. Halutessaan myös henkilöstö voi perehtyä aiheisiin moodlessamme. Osaamisen johtamisen ja kehittämisen näkökulmasta on hyvä muistaa, että Pirhan kokoisessa organisaatiossa työskentelee 20 000 henkilöä, joista 1500 on esihenkilöitä. Siksi on tärkeää, että me hyödynnetään täysimittaisesti erilaisia osaamisen kehittämisen keinoja, joita digioppiminen ja 24/7 opiskelumahdollisuudet ovat. Asiantuntijaryhmät ovat tuottaneet meidän käsikirjoitusmallin mukaisen sisällön, jonka aluksi oppimisympäristöön vei Mediamaisteri. Tämä ratkaisu liittyi olemassa olevaan sopimukseen, meidän erilliseen tuotantosopimukseen sekä resurssointiin, sillä Pirha Akatemiassa työskentelee tällä hetkellä vain reilut 2 henkilöä. Ja meidän vuosituotanto on kuitenkin ollut yli 200 tilaisuuden ja reilun 3000 osallistujan luokkaa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että Akatemian kaikkia 5 osiota on pyritty edistämään samanaikaisesti ja verkkokoulutustuotannon kumppanuudella me saatiin nopeasti Akatemian oma Moodle-mallipohja rakennettua sekä tuotantoprosessi käyntiin. Näin me pystyttiin edistämään ketterästi useita eri verkkokoulutusteemoja yhteistyössä Mediamaisterin sekä Pirhan sisäisten käsikirjoitusryhmien kanssa. Kesästä 2024 alkaen ensimmäisten verkkokoulutusten pilotoinnin jälkeen Pirha Akatemian tiimi on vienyt varsinaiset tekstiosuudet ja niin sanotun rakenteen oppimisympäristöön, ja Mediamaisteri on tukenut tätä prosessia visualisoinnin sekä erilaisten aktiviteettien rakentamisen keinoin. Mä oon Anni Partanen, mä työskentelen Pirha Akatemiassa ja oon päässyt tähän meidän Digiakatemiaan tuottamaan näitä videoita. Ja nämä videotuotannot on saatu tosi hienosti tukemaan meidän eri verkkokoulutusteemoja ja ollaan päästy tekemään tosi erilaisia videoita. Ja näitä videoitahan usein halutaan osaksi verkkokoulutuksia joko rikastuttamaan sitä kurssimateriaalia tai sitten vaikkapa havainnollistamaan jotakin. Se, että me ollaan voitu itse viedä näitä käsikirjoitusten tekstiosuuksia kurssipohjiin, on meidän kokemuksen mukaan nopeuttanut tätä prosessia mukavasti ja itse tekstien vieminen on tehty tosi helpoksi. Kurssialusta on helppo käyttää ja työnjako Mediamaisterin kanssa on sujunut hyvin. Mediamaisteri on auttanut verkkokoulutustuotantoprosessimme edistämistä monella kaistalla yhtä aikaa. Pirhassa oli olemassa jo sopimus verkko-oppimisalusta yhteistyöstä Mediamaisterin kanssa. Tämä luonnollisesti asetti tietyt raamit kumppanuudelle. Meillä ei ole käytettävissä muun muassa omaa verkkokoulutusten graafikkoa ja silloin kustannustehokkain keino on hyödyntää kumppanien osaamista. Meillä Akatemiassa on perusosaaminen ja kokemus verkkokoulutusten käsikirjoitusprosesseista sekä pedagogisista ratkaisuista. Niitä kumppanin osaaminen on kuitenkin täydentänyt erinomaisesti. Lisäksi yhteistyö on ollut ketterää ja käsikirjoitusryhmät ovat saaneet nopeasti tukea esiin nousseisiin kysymyksiin. Verkkokoulutustuotanto tukee parhaimmillaan sekä perehdytystä että ajasta ja paikasta riippumatonta oppimista niissä teemoissa, joiden perusteet on laajan henkilöstömäärän tärkeää omaksua. Tämän meille rakennetun malliverkkokoulutuspohjan kautta näiden ensimmäisten verkkokoulutusten jälkeen me ollaan voitu monistaa eri elementtejä ja toiminnallisuuksia suoraan seuraavien verkkokoulutusten käyttöön. Tämä auttaa myös yhtenäisen visuaalisen ilmeen ylläpitoa ja helpottaa opiskelijoiden näkökulmasta verkkokoulutusten suorittamista. Lisäksi myös verkkokursseja suunnitteleville pystytään helposti havainnollistamaan, että miltä valmis verkkokurssi suurin piirtein tulisi näyttämään ja miten siellä edetään. Yhteistyö Mediamaisterin kanssa on lisännyt mun omaa ymmärrystäni verkkokurssien tuottamisesta ja on ollut mielenkiintoista päästä seuraamaan työn etenemistä aina sieltä käsikirjoitusvaiheesta lopullisen version valmistumiseen. Siinä työssä kyllä pääsee todella konkreettisesti näkemään kättensä jäljen. Yhteistyö Mediamaisterin kanssa on tukenut Pirha Akatemian strategisten tavoitteiden saavuttamista sekä meiltä toivotun verkkokoulutustuotannon edistämistä, koska me ollaan voitu käynnistää useita verkkokoulutusteemojen käsikirjoitustyöryhmiä samanaikaisesti.